Niro oli kyllä aika rohkeita. Mitä Irro? Kaksi tuttavaa lähti Ukrainan rajalle hakemaan ukrainalaisia pakolaisia. Pysty pilkkihommilla mennään. En mä tasurilla osaa pilkkiä ollenkaan. En mä ikinä pilkkinyt tasurilla. Aina pelkästään pystyy pilkille. Ei oo mamelukki kairaa mulla, mutta ei siellä jaksais isolla kairalla reikää tehdä. Mitähän sitä nyt oli? 70 senttiä. Sille, että tän verran jäi. No niin, kairan mitä verran siellä jää tää on. Tää onhan siinä päällä nyt. No niin, oli 20 senttiä paskaa, mutta... Mut on siellä siis vitusti jäätä. Ihan niinku... Ei meinaa jaksaa reikiä kairata, kun... On niin paljon jäätä. Ai että, on sulaa. Ihan täysin sulaa. Vielä tässä. No tuolla, missä on ollut ne järkyttävät urat. Kyllä tää aurinko sulattaa nyt kaiken, mihin se osuu, mutta ei... No varsinkin nää isot tiet. Niin. Tai nää, missä kuljetaan kuitenkin. Jos on vähänkään mustaa pintaa nyt, niin sulaa heti. Jepis. Tossa on vielä urat. Se oli niin paksua. Kahden päivän päästä ei oo. Mutta sen pitäisi sataa lunta tiistaina. No ei se pysy siinä. Jos sataa se, tai paistaa seuraavana päivänä aurinko, niin se kaikki lähtee vittuun sen. Miksi sun pitää ajaa tuohon valliin? Nyt on aika härskit lukemat. 95 bensa 2019, diiseli 2009, 98 on 2109. En tiedä näkyykö. Ilman zoomia. Toi yli 2 euron diesel alkaa ole aika... Wild McDonald's bussi. Appears. Niin aika rankka toi yli 2 euron diesel. Se ottaa monelle autoilijalle aika koville. Että niin tässäkään ei oo enää yhtään sitä lunta, sitä vitun taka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 t
Mennäänkö sinne niinku keskiöveihin? Sekin on konde ihan totta, mutta ei sitä kyllä vihti ajella enää mitään ylimääräisiä. Toi on kyllä irrori vitun kovaa setti. Mutta niin kauan kun se on vaikka se on vaan kallista, niin ei oo sinänsä ongelmaa. Tarkoittaa, että se on silti mahdollista, mutta niinku tankata. Sit kun se loppuu pumpulta kesken se bensa, niin sitten vittu on hässäkkä päällä. Hässäk. Meikäläistä ei kyllä töihin pyöräilemään saa, että se on kyllä vittu mentävä etämoodiin, jos ei saatana töihin pääsisi ajamaan. Kattoiko muuta se katsastusmies sun renkaita yhtään? Ei. Tai kattoo. Vaikka on sana kattoo, mutta... Mut kattoo, mutta ei, niin, ei vieläkään varmaan, onko se... Mites se ilmatilanne? On ne vähän löysät, mutta... Ei mitenkään hälyttävästi. Auto ilmoittaa kyllä, jos ne on liian löytkät. Ajan vaikka tonne jonne. No, vaihto on hyvin. Vaihto. Roskis on mennyt nuori. Mitä suunnitelmia? Pilkille tässä mennään. Ei sen enempiä suunnitelmia. Mörjestä osi. Ei vaikka tuon. Tuohon tuon Q3 viereen.
aiomme nautiskella. Nautiskelen kahvia ja puolikasta torttupalaa, sekin kuulostaa. Nautin Markku oikein antaumuksella. Se on tälleen lauantaina oikein sallittu. Me käydään nyt ostamassa ensin yksi pulkka. Saadaan romut vedettyä jäällä helposti, ei tarvitse kantaa. Tälleekin asialle mä oon naurannut vuosikausia, että vitun idiootit, kun ei jaksa vittu edes kantaa niitä kamoja. Nyt mä teen ihan sama juttu. No tälle pulkkahommalle naureskellu. Katsotaan, onko tässä Prisman puolella semmoista vai täytyykö käydä hakee XXL:stä. Kaikki on vieläkin pistämättä jalkakäytävälle, kun ne ei tajua, että siinä pitää jatkuu. Niin, no eihän sitä ole kauhean. Siinä ei nyt näy sitä vallia välissä. Niin, eipä silloin väliä. Niin. Mutta tuolla on kaikki. Niin, kuolla. Kaikki ajaa niin päin. Aivan kaikki. Joka ikinen meistä. Valjakko olisi kova. Tai mönkiä. Tai moottorikelkka. Tai monster trukki. Mitä? Ai se jäi nyt vittu sinne räpläämään. Mikähän noilla akoilla on, kun niillä kestää niinku ihan kaikki aina ja vitun kauan. Ostos helvetti. No Prismat on kyllä masentavia paikkoja. Silleen niinku aidosti. Tää niinku täytyy pysähtyä 4 metrin välein, kun toi yksi jää räplää jotain.